Hei, mun nimi on Mia Lapinkorpi ja työskentelen Pietarsaaren Prismassa ruoan verkkokaupan vastaavana. Parisen vuotta olen ollut tässä työssä ja sitä ennen myös kaikilla muilla osastoilla Infosta kesäpihalle. Olen ollut täällä yhteensä jo useita vuosia, vaikkakin välissä ollut pois ja asunut useassa muussa kaupungissa sekä eri maissa. Halusin kuitenkin palata, sillä täällä viihtyy niin hyvin. Me työnantajana tuetaan oppisopimuskoulutusta, koska siinä työntekijä pääsee samalla tekemään ja viemään niitä oppeja sinne työelämään heti ja pystyy keskustella minun kanssa ja työkavereiden kanssa ja saa siitä sitten parhaan mahdollisen hyödyn. Nuoruusajoilta jäi harmittamaan, kun en suorittanut merkonomitutkintoa lukion ohella. Onneksi se ei kuitenkaan ole ikinä liian myöhäistä. Etsin sitten netistä tietoa, millä lailla tämä olisi mahdollista, ja löysin tämän koulutuksen. Koulutus oli ruotsiksi, mutta tehtävät sai tehdä suomeksi, joten se sopii kaikille. Suosittelen oppisopimusta kaikille, jotka haluavat tehdä töitä samanaikaisesti. Koulutus sopii erittäin hyvin myös lukion käyneille, sillä perusaineet saa hyväksi luetuksi ja koulun saa suoritettua tosi nopeasti. Kun kerroin esimiehelleni, että haluaisin osallistua tähän koulutukseen, oli hän heti mukana. Esimiehemme koko KPO:lla tukevat kaikenlaista kouluttautumista ja kannustavat siihen.